tänne fysiikkanurkkauksen. Tänään me käsitellään tätä fysiikkaa arkipäivässä. Tekeekö mielesi olivea? Mutta purkki ei aukea. Saksetkaan ei auta. Se mahtaa ärsyttää. Mikään ei toimi. Kyllä nyt varmasti ottaa päähän. Ja pölyhuiskakaan ei auta. Onneksi meillä on kuitenkin ratkaisu ongelmaan. Yritä laittaa kuumaa vettä purkin päälle ja purkki varmasti aukeaa. Se toimii. Onko nälkä? Mutta ketsuppia ei tule. Mahtaa ärsyttää. Onneksi meillä on ratkaisu ongelmaan. Yritän ravistaa ketsuppipurkkia. Se toimii. Ovatko kätesi märät? Eikä pyyhkeitä ole missään. Eikä pyyhkeitä ole missään. Mahtaa ärsyttää. Onneksi meillä on jälleen ratkaisu ongelmaasi. Yritä ravistaa käsiäsi. Se toimii. Oletko juuri tullut lenkiltä? Ja nyt janottaa. Mutta vesi ei osu mukiin. Ja vieläkin janottaa. Ärsyttääkö? Alkaako itkettää? No, ei se mitään sillä. Meillä on ratkaisu ongelmaan. Voit heittää hyvästi tälle moskalle sillä. Niitä ei enää. Meillä on nimittäin nokka. Nokka on muotoiltu siten, että vesi osuu suoraan mukiin. Näin. Se toimii. Haluaisitko lähteä baanalle? Mutta kenkä ei mene jalkaan. Vaikka kuinka yrität. Se varmasti turhauttaa. No, ei se mitään sillä. Meillähän on onneksi ratkaisu ongelmaan. Kenkä lusikka. Se toimii siten, että jalka asetetaan ensin kenkään. Ja sen jälkeen kenkälusikka asetetaan kengän kantaan ja jalka kuin sujahtaa kengän sisään. Onpas mukavat kengät. Sen jälkeen saamme jalan toisen kenkään ja homma on ohi ilman minkäännäköisiä suurempia hikoiluja. Se toimii. Joo, minä lähden tästä baanalle. No. Oletko yksinäinen? Oletko yksinäinen? Eikö ketään soita? Eikö sinua kutsuta parhaimpiin bileisiin? Ei edes kahville. No, onneksi meillä on ratkaisu ongelmaan. Niin että mitäs jos silloin tällöin koittaisit ladata sitä puhelintasi? Akkulaturilla. Kyllä, se on akkulaturi. Toivonen? Joo, epäpuhelimessa. Joo, epätoivonen. Ai kahville? No, todellakin. Epä?
Ai, himobileisiin. No totta kai. Epä. Moi äiti. Ai koti. No, todellakaan en. Se Tää toimii. Ai alkoiks tää? Ai joo. Niin. No moi. Tästä oli niinku, tästä äsken oli ihan sika hyviä esimerkkejä niinku tästä. Mistä tää oli? Fysiikka. Fysiikasta arkipäivästä. Joo. Niin mä ainakin tykkäsin niinku tosi paljon siitä, kun se mies oli niin komea. Vai oli se nainen? No, whatever. No niinku oikeesti, ne oli ihan himohyviä esimerkkejä. Joo. Se toimii.